11 Emma Pruenda Citylights Kokkolan urheiluratsastajista. Ja radalla valmistautuu 12 Peena Niskanen ja muut valmistautuvat ratsastajat ovat 13 Hjel, 14 Kallimäki ja 15 Suomalainen. Ja Elina Laakson jäsenetään tulos 8 virhepistettä ajassa 107.56. Ja tähän 8 lisätään vielä 4 virhepistettä, jolloin tulee yhteensä 12 virhepistettä. Siinä tuli virheitä myös ylitetystä enimmäisajasta. Kurikan ratsastajien tulos jää 16 virhepisteeseen. Värillisiä vai tavallisia? Joo, tavallisia. Normaali kielä. Heti ne sitten löytyy. Ja koska sulla on veljet, joo, niin niitä tätäkin mä joudun pitämään päällä. Sitten kato, joo. Ja seuraavana vuorossa 12